lentokentällä matkalla Nepaliin. 3 tuntia lentoa takana Suomesta tänne ja nyt odotellaan vielä jonkun aikaa. Ollaan jo pari tuntia odoteltu vielä reilu tunti eessä ja sitten lähdetään kohti Katmandua. Jännittää. Tulee varmasti ihan erilainen reissu, mitä koskaan ikinä aiemmin on kokenut. Täällä ollaan hetken aikaa oltu Nepalissa, tai no, yksi kokonainen päivä kääntyy illan puoleen. Alkupäivä meni ihan nukkuessa, kun koneessa ei hirveästi saanut nukuttua. Ja sitten tuli käyty tuolla kaupungilla kävelemässä ympäriinsä tutustumassa paikkoihin. Sai tosi nopeasti aika hyvän kuva, minkälaista täällä on. Ja juuri äsken tulin hieronnasta. Oli aivan mahtava reilu tunti. Nyt mä oon niin rentoutunut, että tosta kun menen illalliselle, niin minä varmaan olen aika nukkuvaa karhua sen jälkeen.